Jaha. Tiistakki päivä saunasta tuli jo. Tännän ei savotta on ollut ietijäkkä. Helvetissä tuo märkeä luntu. Omulla saattaa olla mielenkiintoinen, miten minä saan tuota lingottua nuo tiet. Mennäkö lingossa mitenkään lävitetty luntu? Jos ei mene, niin pitää vaihtaa takalevyjä vettää sille. Katsotaan, nyt pitää aikaiseen nostaa omalla pakkasta. On ilmeisesti ihan 4-5 välillä, niin on pakkasta. Niin jos se silloin menisi. Aika pahimmoilleen tuommoinen sitä römppiä paskoa tuosta. Märäntää. Vakiitunen paskan työtä. Alaako se? No. Otan tuota lakka lonkeroa vähän semmoista porukka. Nyt en tehnä korvettia, kun mitään ole tehnäkään, niin ei mitään korveti. Mutta katso, jaksako huomenna lähteä savottaan, kunhan linkkoon nuo tiet tappalla. Katsotaan porukalla, huomisaamuna se nähdään. Nyt täältä ihan nollassa on siinä, että sattako vettä vai sattako ränteen vai tullutko ihan just ja just lumeen. Tämä on aika hyvä, tämä isokallan panimon tämä lakkalonkero, aika hyvä. Tähänkin minä tuon telekkari Vivi ripiitin, niin internettiä paukuttaa. Tuossa on YouTube on nyt tuossa, tupeelta. Meillä on pajamieskin, on korjoo patu kou. Köyhä. Mitäs? Elää, ei sinne. Ai niin, tässä on sykepatu on toisella, ai niillä on tuommoinen. Vettää tuolla. Tuossa on hooppa ja laitteella on patun kou. Tässä näkyisi tuo Prime. Tuo Amazon Primekin näkyis nyt tässä. Pitäis kahtoa. Amazon Prime. Poliisin kautta. Tässä muuten näkyy 360 videot. Nää on mua video, katoin lyhyen pätkän. Niin näkyy. Poliisin kautta. Kissat. Sanoi kokki. Tubettaja kokki. Haarikokki. Oletteko joka kova poka laittamaan ruokaa? Mieltä se lähti ennen. Nyt on semmonen viho ja viimen Jounin koura. Ikätoverini Jounin koura. Ja mä oon patukuormaajasta. Eikä tässä ole... Aika hyvää kuvaa. Mut nämä reaktiotannokkaat, nämä on kaksi samanlaista tuolla. Tuosta reiästä tuohon reikään. On kaikkina monta kertaa. Tuo on vähän erilainen koura kuin tuossa. Pannapas backslide. Savukalaa testi. Tuolla on... Täällä on monenlaista. No. Minunkin turpa on tuolla. Joulukalenterin 13. luukku on tuolla. Minunkin turpa on tuolla. Tuolla isän kanssa laitetaan ketjut.
Minkälainen kuvanlaatu siinä? Kyllähän se aika sirakka kuvahan se on. Turpana, minun turpa. No ei tuota kahto kukka. Kukka, minun turpo. Tuo on minun turpo. Turpoahdettu, minun turpo. Turpo. Turpo, pitää kyllä turpa. Turpa. Tule lyö. Joulutaulut pitää tänne laittaa seinään. Isä siivosi vähän vessoa tuosta. Kopisteltiin vähän sitä siivotakki pitäisi perkele. Se semmoista. Onko se semmoista? Suohan tiedä, minkälainen jytäkkä aamusella on tuon auroksen kanssa. Katoa. Siinä ei auta toisinaan, kun surrauttaa vaihtaa tuon levyyn. Jos ei muuten mene. Niin, niinkin on joskus joutunut tekemään. Kissat kunnuttaa. Mitten ne kissat? Menkee pellolla, eli tapella. Mutta ettei se ainakaan pellolla, että tämmönen ilves liikkuu tiellä pimmellä. Mä siihen, mä kellarin, siellä on. Kellar on täynnä hiiruvaasi. Mennäkös muruun? Menepäs sinäkin. Kellar on ovella painaan täynnä hiiruvaasi. Ja siltä tullut on tuota hyviä suojelita suojelita. Pipo-propuuttia. Mutta kaikenlaisia. Joo. Niistäkin illat.